mitään, pannaan hässäkät esille ja lähdetään maistamaan. Se on lapotti. Se on lapotti, voi rohkautta huomenta. Katsotaan, mitä meillä on tänään täksi päiväksi, sunnuntaipäiväksi, sapuskaa. No, lähdetään liikkeelle. Sieltä ystävältä kautta katsojalta on tullut pitkään semmoista vinkkiä, että tillimakaronia. Ja nyt ajateltiin, että tehdään päivällinen kautta lounas, niin tehdään tillimakaronia. Ja tehdään sitä muutamalla eri tavalla. Ja saadaan siitä vähän videomatskua myöskin. Elikkä tarkoitus olisi nyt tehdä sillä viisiin. Ohjeiden mukaan, tätä saa kuulemaan jostain kebab-ravintoloista ja muista, niin ohjeiden mukaan, mitä mä sain, niin siihen käytetään, siis siihen tulee vaan makaronia, vähän öljyä ja sitten kuivattua tilliä. Mutta mun mielestä kuivattu tilli nyt on aika perseestä, niin kokeillaan sitä myöskin tuoreen tillin kanssa. Ja nyt jos ei se maistu oikeasti millekään ja muuta, niin sitten päräytetään vielä kolmanteen versioon sinne. Tosta vähän chili ja sweet chili tonnikalaa. Plus sitten myöskin tuossa on vielä vähän kapriksia. Elikkä siinä on meidän lounas, päivällinen hässäkkä. Ja sitten aamupalaksi tehdään tosta. Tätä nyt ei kuvataan, täytetään teille vaan tää ostoshomma. Me ollaan ohrapuuroa syöty aikaisemminkin noissa, niin ketään kiinnosta katsoa, kun mä tässä mutustan ohrapuuroa. Mutta aamupalaksi on ohrapuuroa, vähän mustikkakeittoa ja mustikoita. Ja sit iltapalaksi jotain rahkajuttuja ja muuta hässäkkää. Tällainen pläjäys tänään ja katsellaan tossa sitten, kun ruvetaan päivällistä vähän vääntämään. All right, se on moro.